Come on! Siellä Otto odottelekin, mä siirrän Ottosta suoraan lähetykseen nyt. Näin, tervetuloa Valavuori liveen. Tituleera nyt sinua Suomen tällä hetkellä tunnetuimpana Ruotsin laivan matkustajan. Kyllä, kiitoksia, että pääsit tulemaan tänne. Kiitos todella paljon, että tulit. Kauko näistä laivatapahtumista on nyt aikaa? Viikon verran, tuossa perjantaina käytiin Ruotsin risteilyllä tosiaan. Tosiaan kävitte, joo, se ei ole jäänyt kovin monelta suomalaiselta huomaamatta. Miten siinä kohtaa, kun tavallaan alkoi paska lentää tuulettimeen, niin minkälainen se vyyhti oli ennen kuin mennään noihin itse tapahtumiin, niin kun otsikot alkoi tulla, se video alkoi levitä, niin kerro meille vähän siitä. Ei, mä julkaisin TikTokkiin, mutta en pätkään sitä meidän reissusta, niin siitähän se lähti tuonne vyöryy internetin ihmeelliseen maailmaan, ja siitä se kaikki lähti. Ja sitten se olikin joka lööpissä, ja tällä hetkellä sitä on, ja vaan minkä tahansa somekanava, niin siellä on se video tai siellä on joku otsikko. Paljon sulla on tullut yhteydenottoja nyt tämän risteilyn jälkeen ihmisiltä tai eri medioilta? Varmaan kaikilta lööpeillä on tullut varmaan kymmeniä soittoja, ja yleensäkin soittoja on tullut varmaan satoja, ja Instagramissa tullut viestiä niin monta sataa, että ei sitä voi käsittääkään. Kuin iso juttu tästä tuli. Miltä se on, niin kun mennään sinne laivatapahtumiin, niin mitä sä oot kokenut? Oletko saanut nukuttua, miltä se on niin kuin tuntunut? Joo, hyvin tässä on nukuttu, että ei mennyt yhtään tunteisiin, mutta... Joo. Mennään niin laivatapahtumiin, koska mä en ole itsekään mikään enkeli tai pyhimys. Tässä on tullut itsekin niin kuin hölmöityä kaiken näköistä matkan varrella, ja jos ajattelin itseäni 25-vuotiaana, niin tuli tehtyä myöskin kaikenlaista, ja vanhempanakin, ei nyt ihan vastaavaa, mutta te olette siis aivan risteilyt, olette sitä firman porukalla vai? Siis joo, oli firman työntekijöitä, ja osa oli meidän kaveriporukkaa. Joo. Mentiin pienellä ryhmällä laivalle. Pienellä ryhmällä, teillä olisi viitti varattu sit sieltä, ja miten, käy vähän tapahtumia tavallaan läpi, että miten niin kuin, ainakin oikeastaan, että miten tämmöiseen tilanteeseen päädytään? Tietenkin pidetään hauskaa näin poispäin, mutta miten päädytään tilanteeseen, jossa kama alkaa lentää sviitistä Itämereen ja se vielä kuvataan videolle? Kun sä oot tavallaan, no jurissa varmaan olitte ainakin. Joo, se on, kun otettiin 20 tuntia tässä kuppia, niin kyllä siinä tulee kaikkia tyhmiä päähänpistoja. Kuningasidealta varmaan tuntuu siinä kohtaa, ja niin kuin näkyy videoltakin, että hauskalta se tuntuu siinä kohtaa. Mistä se idea, niin kun sen jälkeen te mietit, missä se idea tuntuu, että otan tuosta pöytä ja tuolikin, vai oliko se vaan joku niin päähänpisto, ja sitten kun se ensimmäinen lensi, niin sitten alkoi lentää lisää? Joo, meillä on ollut vähän semmoinen idea, että kaikki tai ei mitään, että sitten kun mennään, niin mennään isolla. Että... Niin, että turhaan yhtä pöytää vasten viskotaan sinne kaikki. Miten sitten nyt niin kuin, mitä muuta siellä laivalla tapahtui? Mä luin äsken joku otsikon, että siellä oli jonnekin kiukaalle oli kustu ja joku saunahosto vissiin suljettu. Niin... Joo, meidän porukasta sai mun tyhmän idea kustaa sen kiukaalle, mutta kaikki noi hölmöilöt on maksettu siellä laivalla ja loppulasku on maksettu ja mikä on tullut sieltä laivalta. Kaikki ollaan maksettu ja ollaan pahoillamme, että tästä on tullut näin iso soppa, että ei. Niin, mä olin just kysymässä sitä, että tavallaan, että kun tästä niin kuin tuli ja ihan ymmärrettävästi tuli iso soppa nykymaailmassa varsinkin, kun kaikki leviää nopeasti, niin mitkä sun omat terveiset niin kuin tässä kohtaa, tai se oma sanoma tämän niin kuin kaiken jälkeen? Kaikki ollaan pahoillaan tästä, mitä on tapahtunut, ja mikään tarkoitus ei ollut aiheuttaa tämmöistä soppaa. Eiköhän tuosta jonkinnäköinen lahjoitus tehdä tuonne Itämeren suojeluun kohden. Että... Niin, että olette miettineet sellaisen, että niin kun sen lisäksi, että nyt selkeästi pyysit anteeksi, niin kuin suoraselkäinen äijä tekee silloin, kun itse niin kuin mä painotan, että mä oon aika paljon mokaillut tässä kanssa elämässäni, niin silloin kun se virheen myöntää ja sanoo, että tuli vedettyä niin kuin totaali vihkoa ja näin, niin sitten vielä jos tekee siellä jotain päälle, niin suomalaisilla siinä niin kuin itse jonkin verran. Paljon sulla on ikää? Mä oon 25 vuotta. 25-vuotias.
Joo. Tässä mä itse olen parikymmentä vuotta vanhempi ja tota, itse olen huomannut sen, että suomalaiset on siitä makeita kansaa. Et kun pyytää rehdisti anteeksi ja korjaa virheensä eikä nyt ainakaan heti tee sitä samasta uudestaan, niin tota, kyllä ne antaa myöskin anteeksi ja jos sit kantaa vastuunsa, koska tässä ei niinku... Mä en tiedä, tämä nykymaailma yhtään väheksymättä sitä, että eihän tuossa nyt niinku järkeä ollut. Ja näin poispäin, mutta nykymaailmassa kun se kivitys alkaa, niin se on tosi rankkaa. Ja tässä ei ole nyt kuitenkaan kukaan kuollut tai mitään muutakaan, ja yhtään edelleenkin väheksymättä mitään toimintaa. Niin sä selkeästi haluat kantaa tästä vastuun, ja sä olet miettinyt siis, niin siellä on se Itämeren säätiö ilmeisesti. Niin siinä se, on toi, se on Nurmisen säätiölle, on mennessä merkittävä lahjoitus tuosta. Aiku hieno kuulla. Noniin. Eli hoidatte hommat niin kuin miehet hoitaa sen pois. Miten sä luulet, että tämä vaikuttaa nyt esimerkiksi sitten niin kuin jatkossa? Se vaikuttaa aika rauhallisesti asian suhteen. Miten sulle tämä vaikuttaa jatkossa niin kuin esimerkiksi tämän yrityksen liiketoimintaa tai sun henkilökohtaisen elämään? Uskot sä, että tämä niin kuin pikkuhiljaa tästä sitten niin kutsusti hautautuu? Siis kai tämä tästä ajan mittaan menee, että viikkoa pidempään, että on mitään juttua tässä enää, mutta niin. Eiköhän toi firman nimi ole tuossa julki pitkään. Että... On se varmasti julki ja eikä se nyt, asiat tulee nykyään julki ja sitten jos tekee virheen, niin sitten kannattaa vastuu sun muuta. Että, niin kun... mä en tykkää itse siitä yhtään, en yhtään tykkää. Että kun ihmiset mokaa, niin mä ymmärrän, että pahoitellaan ja tai paheksutaan ja näin poispäin. Ja enkä nyt puhuttaisi teidän keissistä, mutta ylipäänsä sitä, että kun joku mokaa jotain ja tekee vaikka paljon vähemmän tyhmyyksiä kuin te olette nyt tehneet, niin se kivitys, se ihmisten moralisointi ja se hakkaaminen, niin se lähtee tosi kovaa lapasesta ja sitä ei kaikki kestä. Ja toki te olette nyt teikäläinen saanut ihan aiheesta lokaa niskaa ja näin poispäin, mutta tuntuu jotenkin, että sä oot kuitenkin sillä tavalla niin kuin mä ajattelin itseäni 25-vuotiaana, niin en tiedä kuinka paljon se olisi muuhun vaikuttanut, mutta tuntuu, että se suhtaudut tähän tilanteeseen kypsästi ja niin kuin nöyrästi anteeksi pyytäen, olet tehnyt lahjoituksen sinne ja näin poispäin, niin etkä ole menettänyt yöunia. En ole todellakaan. Toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos. Että ei tässä nyt itseä jouta mitenkään, että vaikka tulee tuo paska kommentti. Joo, no sitä tulee, se on sama mitä tekee. Ja toki tuolla nyt tietenkin tuollaisella teidän puolella sitä myöskin saa, mutta ette te ole ainoita, jotka on joskus kiukaalle kussut. Toki ehkä laivalla se ei ole niin yleistä, mutta kyllä sitä tapahtuu. Mitä sulla on itsellä tällä hetkellä niin kuin muita tunnelmia, kun seuraa tuota keskustelua, niin kuinka paljon sä, tai mä annan sulla oikeastaan yhden ohjeen vanhempana valtiomiehenä, niin älä ainakaan niihin niin kuin syvimmän päädyn keskusteluihin meidän lukemaan, koska se niinku ei, se ei auta mitään. Joo, kyllä tää ylilaudalla ja johdallissa liikkuu kaiken näköistä huhua, että niitä ei kannata lukea sieltä, jos haluaa nukkua rauhassa. Joo, ei. Mutta siis summa summarum. Pyysit anteeksi, teko oot sit äärimmäisen pahoillas. Oot tehnyt lahjoituksen siinä John Nurmisen säätiön Itämerelle ja maksanut sen laivamaksut sun muuta. Ilmeisesti kumpi laiva se oli, onko se Viikkari vai Silja? En mä itse muista. Niin, no ette te ehkä tosiaan muista sitä, mutta ne ilmeisesti jotain porttikieltoa sieltä käsittelee. Mutta siellä ei kuitenkaan, ei ne teitä putkaa heittänyt siellä. Ei heittänyt, ei. No. Sen verran nätisti oltiin loppupeleissä, kaikki hoidettiin kunnialla, kaikki maksut, että joo. Ei sitten sinne putkaan ollut mitään asiaa. Noniin. Hei Otto Kranni, mä kiitän sua. Siis, mä kiitän ensinnäkin että siitä, että sulla oli niinku rohkeutta tulla omalla naamalla tähän lähetykseen, koska sun tilanteessa niin mä väitän, että 99% olisi jättänyt tulematta ja laittanut sen pään hiekkaan ja odottanut, että kohu laimenee. Mutta... Joo, mieluummin mä tänne sun liveen tuun, kun annan mitään lisäkommentointia. Kommentointia tuonne Iltalehteen yms. Mitä täällä pystyy sanoa niin kuin mies miehelle, miten asiat on mennyt. Miten toi muu porukka on suhtautunut tähän tällä hetkellä? Niin onko siellä semmoista niin kuin, Morgania ollut ilmassa? No, meidän porukka naureskelee ainakin näille kommenteille ja kaikki niin kuin
häpeätä meidän toimintaa, meidän porukasta, että ei kyllä toistuu tämmöinen samanmoinen niin, enää. Niin. Niin, eli tarkoitat nimenomaan niitä kommentteja, niitä syvemmänpäin kommentteja, että niille ehkä nauraskellaan, mutta samalla niin kuin sanoit tuossa, kun tämä on niin kuin, jos olisit antanut tuon lauseen vaikka jollekin toimittajalle, niin joo, se toimittaja on siirrottanut siitä kontekstista, että me nauraskellaan täällä. Joo, sehän lähtisi ihan käsistä tuo kaikkialla muualla. Hei Otto Grani, mä toivotan teille kaikkia tsemppiä yritystoimintaan ja tota, muistakaa pitää edelleenkin hauskaa, olette nuoria miehiä, mutta sen verran edelleenkin painata itsekin virheet tehneenä, niin silloin kun ihminen ymmärtää mokanneensa, pyytää anteeksi, nostaa käden pystyy virheen merkiksi ja vielä yrittää niin korjata tilanteen tekemällä jotain hyvää, niin tota, se osoittaa sen, että on toivoa paremmasta huomisesta. Kyllä. Hei, Otto, kiitos tosi paljon ja tota, ei muuta kuin tsemppiä sinne ja tsemppiä yritystoimintaan. Toivottavasti teidän yritykselle ei aiheuta tästä kuitenkaan. Mä en tykkää, mä inhoon sitä, että tuo keskustelussa muakin yritettiin käänselyllä silloin, kun mä otin kantaa vaikka siihen, että biologiset miehet ei mun mielestä kuulu naisten urheiluun ja aiheutui hirvittävä käänselöinti tulva, vaikka mä puhuin vain tieteestä ja biologista, enkä ollut tyhjentänyt siis Ruotsin laiva Sviittiä Itämereen, enkä kussut kiukaalle, niin multa lähti pari kumppania pois. Ja mä todella toivon, että teidän niin kuin business ei tästä kohtuuttomasti kärsi, pikemminkin toivottavasti päinvastoin, koska sä oot tässä, istut siinä suoraselkäisenä jätkänä, pyydät anteeksi, ja that's it. Kyllä. Sitä mennään huomenna reippaana työmaalle taas, että, ja naureskellaan siellä näitä juttuja, että mitä on tullut taas tehtyä. Nöyränä pitää niin, olla. Niin, siis toi oikeastaan tuli nöyränä omille virheille, mutta kyllä omillekin virheille voi sitten joskus tavallaan se huumori on sitten niin kuin kova paikka jopa vakavistakin asioista. Mä ainakin itse huomannut sen, että joskus kun on oikeasti ollut kovien paikkojen edessä, niin se huumori auttaa tuota moneen asiaan. Otto, kiitos todella paljon tästä live-vierailusta ja kaikkea hyvää teille. Ei mitään, kiitoksia sulle. Littipeukula eteenpäin. No niin, hyvä. Morjens. Kiitos, moi.